on vihavaisen Sirpa ja tällä hetkellä päivisin töissä omassa taksiyrityksessä. Teen taksia ja toimistotöissä ja harrastan aika paljon liikuntaa. Mä oon Kokkosen Tiia ja fysioterapeutti sekä sitten personal trainer ja päivisin hoidan sitten fysioterapia-asiakkaat sekä sitten valmentelen asiakkaat. Otin yhteyttä tuonne netin kautta ja sitten varasin ajan semmoiseen keskusteluun, että katsotaan vähän, että mitä sitten pyysin Tiialta ihan sellaista ohjelmaa ja vähän valmentamista ja niin se vaan lähti. Sovittiin tapaamisaika ja siitä se lähti. No mun mielestä meillä meni alusta asti jo sen ensimmäisen keskustelun pohjalta niin tosi hyvin, että huomattiin, että tullaan hyvin toimeen ja että oli oikeastaan itsestään selvää, että lähdetään tekemään yhteistyötä. Ja mun mies sanoi, että hänestä on ihanaa, että siellä löysit tällaisen niin Tiian. Hän sanoi oikein näkee minusta, että no niin into pinkeitä, kun mie mee. Ja... No mie toivon, että Tiian jaksaa minun kerran viikossa ainakin vetää nyt toistaiseksi. Koska tämä motivoi minua niin paljon jo sitten niin eteenpäin. Tiedätkö, niin kuin tekemään. Sitten niin mieluummin mielellään jo menee niin salillekin ja tekee ja miettii mitä teet ja miten teet. Se, kun se on se tärkein mulle. Että näin mennään ja näin tehdään, niin ei mulla ole epäilystäkään siitä, että voi voi. Että luo hirveä luottamus semmonen, että uskoo ja tietää, että pitää toinen tosiaan tietää ja osaa.